Tämän esityksen tarkoituksena on kerätä perusasiat rakennusten energiankulutuksesta. Mihin rakennuksissa energiaa kuluu ja miten se on mahdollista rakennukselle hankkia? Rakennuksen energiankulutusta katsotaan usein kokonaisuutena. Tämä on tavallaan loogista. Energian toimittajalta tulevassa laskussa ei juurikaan eritellä, mihin energia kuluu. Sama koskee rakentamisen ohjaamista. Rakennusluvan hankinnan yhteydessä tehtävät laskelmat perustuvat kokonaisenergian kulutukseen, kuten myös vanhojen rakennusten energiatodistukset. Yleisesti voidaan sanoa, että kaikkia osapuolia kiinnostaa se energian määrä, joka joudutaan tuomaan rakennukseen sen ulkopuolelta. Ja tyypillisesti siitä joudutaan jotain myös maksamaan energian toimittajalle. Tästä käytetään yleisesti termiä ostoenergia. Rakennusten käyttämä energia ei ole toisaalta vain kiinteistön omistajan ja käyttäjän murhe. Suomen ilmasto ja länsimainen tapa elää on johtanut tilanteeseen, jossa merkittävä osa koko yhteiskunnan energiankulutuksesta aiheutuu rakennuksista. Viimeisimpien tilastojen mukaan noin neljännes maassamme käytetystä energiasta kuluu rakennusten lämmittämiseen. Tilastoja voi toki lukea monella tavalla. Joskus lukemaan on ollut tapana lisätä myös rakennustuoteteollisuuden käyttämä energia sekä rakennusten tuotannossa tarvittava energia. Tuolloin luku on ollut noin kolmanneksen koko kakusta. Rakennusten sähköenergian käyttö muuhun kuin lämmittämiseen ei tässä kaaviossa esiinny omana kohtanaan. Tässä kuvassa on esitetty kaaviomaisesti rakennuksen energiavirrat rakennuksen sisään ja sieltä ulos. Seuraaviin numeroihin tai prosenttiosuuksiin ei kannata tässä sen tarkemmin tarttua. Ne vaihtelevat suuresti ja tekijöitä on lukuisia. Rakennuksen käyttötarkoitus, ikä, tekniset suunnitteluratkaisut sekä ylläpito ovat kaikki vaikuttamassa nuolten suuruuteen. Tilastoja voi aina laatia, mutta tilastoilla on vaarallista lähteä ennustamaan yksittäisen rakennuksen energiankulutuksen suuruutta ja jakautumista näihin osatekijöihin. Oleellisempaa onkin kysyä, miksi ja miten energiaa kuluu. Niihin saamme joitain vastauksia seuraavaksi. Tässä esitetty jaottelu on peräisin talotekniikassa nykyisin käytetystä menetelmästä. Se on melko samankaltainen myös rakennusmääräyskokoelman osassa D5 käytetyn kappalejaon kanssa. Seuraavaksi käymme läpi nämä viisi tekijää kuvituksen kerran. Suomessa vuotuinen keskilämpötila pyörii paikkakunnasta riippuen molemmin puolin nollaa celsiusastetta. Mikäli rakennuksissa halutaan olla lämpöisimmissä olosuhteissa, tarvitsevat tilat ylimääräistä lämmitysenergiaa. Tällöin syntyy lämpötilaero ulko- ja sisäilman välille, ja lämpö alkaa termodynamiikan peruslakien mukaisesti valua ulos rakennuksista. Häviön synnyttämiseen osallistuvat kaikki rakennuksen vaipan rakenneosat, mikäli niiden eristyskyky ei ole ääretön ja äärettömän hyvää eristerakennetta ei käytännössä ole olemassa. Suurin lämpöhäviö syntyy valoaukoista ja ovista. Lämpöhäviöt pyritään kompensoimaan tuomalla tilaan lämpöhäviötä vastaava määrä lämpöä. Se voidaan tehdä paikallislämmittimien avulla, mutta nykyaikaisissa rakennuksissa lämmitys on usein tapana toteuttaa yhtenä kokonaisuutena.
Kuvassa esitetty vesipatteri ei kuitenkaan ole ainoa tapa ratkaista asiaa. Vesikeskuslämmitys on näet investointina melko hintava, joten muitakin vaihtoehtoja on lupa pohtia. Rakennuksen sisäilmasto ei pysy siedettävänä ilman riittävää ilmanvaihtoa. Kun lämmintä, pilaantunutta sisäilmaa poistetaan ja se korvataan viileällä ulkoilmalla, syntyy jälleen lämmön tarve. Tähän saadaan parhaimmillaan kulumaan noin puolet rakennuksen energian tarpeesta. Tekniikat, joilla poistettavan ilman lämpösisältö kierrätetään, yleisesti puhutaan lämmön talteenottona, voivat vähentää tätä menoerää merkittävästi. Ikiliikkujaa ei täälläkään valitettavasti ole olemassa, eli jonkin verran energiaa joudutaan tähänkin käyttämään. LTO:n lisäksi viime aikoina on kiinnitetty huomiota ilmanvaihdon todelliseen tarpeeseen. Tarpeen mukaisella ilmanvaihdolla voidaan saada suuria säästöjä rakennuksissa, jossa käyttö ei ole ympärivuorokautista. Kokonaan ilmanvaihtoa kuitenkaan ei tule sammuttaa kuin korkeintaan tulipalotilanteessa. Lämpimän käyttöveden tuottaminen eroaa edellä käsitellyistä aiheista siten, että siihen käytettävän energian määrä on lähestulkoon vakio ympäri vuoden, eivätkä ulkolämpötilan muutokset siihen vaikuta. Mikäli rakennus on kesäaikaan käytössä, tulee lämpimän käyttöveden tuottaminen järjestää, vaikka rakennus ei muutoin lämpöä kuluttaisi. Toinen mielenkiintoinen piirre on käytön voimakas jaksottaisuus. Suomessa ihminen kuluttaa tilastojen mukaan lämmintä vettä noin 50-60 litraa vuorokaudessa, mutta tästä määrästä noin puolet kuluu suihkussa käynnin aikana muutamassa minuutissa. Isossa osassa järjestelmiä lämmintä vettä varastoidaan laitteiden tehon tarpeen pienentämiseksi. Varaajasäiliöistä syntyy näin ollen myös jonkin verran lämpöhäviöitä. Jäteveden mukana rakennuksesta myös poistuu lämpöä. Lämmön talteenotto jätevesistä on ollut keskusteluissa mukana jo pitkään, mutta siihen liittyy teknisiä ongelmia. Viemäriveden lämpötila on harvoin niin korkea, että siitä saisi suuria määriä energiaa siirretyksi perinteisellä lämmönsiirin tekniikalla. Kohteissa, joissa syntyy suuria määriä lämmintä ja kohtuullisen puhdasta jätevettä, esimerkiksi uimahalleissa, lämmön talteenotto jätevedestä on saatu kannattavaksi. Rakennusten koneellinen jäähdytys on yleistynyt kaikkialla maailmassa, myös Suomessa. Tärkeimmät kehitykseen johtaneet syyt lienevät halu viihtyisämpiin sisäolosuhteisiin, tutkittu tieto viihtyvyyden vaikutuksesta työtehoon sekä lisääntyneen eristyksen aiheuttama rakennusten ylilämpeneminen. Koneellinen jäähdytys toteutetaan yleisesti kompressorijäähdytyksellä ja se syö runsaasti energiaa, tyypillisimmin sähköä. Kuvan mukaista hajautettua jäähdytysratkaisua on Suomesta vaikea löytää. Täällä suurimpiin rakennuksiin pyritään rakentamaan keskitetty järjestelmä, jossa isompi jäähdytyskoneisto palvelee isompaa vyöhykettä. Suomessa muutamassa kaupungissa on tarjolla myös kaukojäähdytys. Niissä kompressorijäähdytys on joskus korvattu muilla menetelmillä. Esimerkiksi Tampereella osa kaukojäähdytyksen kylmän tarpeesta saadaan läheisistä järvistä, jolloin kustannukset rajoittuvat pumppauskustannuksiin. Nykykiinteistöä ei voi ajatella toteutettavaksi ilman sähköverkkoa. Sähkövalo oli ensimmäinen konkreettinen tapa hyödyntää sähköä, mutta teknisen kehityksen myötä sähköstä on tullut välttämätön apuväline esimerkiksi keittiöön. Muut kodinkoneet ja elektroniset laitteet sekä erityyppiset muut palvelujärjestelmät vielä siihen lisäksi, esimerkiksi hissit.
Sähkön kulutus on voimakkaasti riippuvainen rakennuksen varustelutasosta, ohjausautomatiikasta ja ihmisten kulutustottumuksista. Sähkölaitteisiin liittyy mielenkiintoinen ominaisuus. Niiden käyttämä sähköenergia muuttuu käytännössä kokonaan lämmöksi. Tällainen tahaton sähkölämmitys on yksi niin sanotuista sisäisistä kuormista. Sisäiset kuormat ovat lämmön lähteitä, jotka tulevat kiinteistöön varsinaisen lämmitysjärjestelmän ulkopuolelta. Sisäisiä kuormia ovat auringon säteily rakennuksen vaippaan ja ikkunoiden läpi sisätiloihin, laitteiden tuottama lämpökuorma ja ihmisten tuottama lämpökuorma. Aurinko ja ihmiset ovat ilmaisia. Laitteista aiheutuva kuorma taas sähkön käytön mukanaan tuoma ilmiö, kuten äsken totesimme. Yhteistä näille on se, että sisäiset kuormat elävät kukin omaa yksilöllistä aikatauluaan, eivätkä ne aina kohtaa lämmön tarpeen kanssa. Lämmityskauden aikana ne voivat hyvinkin alentaa varsinaista lämmitysenergian tarvetta, mutta kesäisin niistä on yleensä vain harmia. Auringon säteilyä vastaan voi yrittää suojautua rakenteellisin ratkaisuin ja sisällä oleskelua kesäisin välttää. Kaikkia sähkölaitteita tuskin kuitenkaan saa kesäisin sammutetuksi. Ainakin keittiön kylmälaitteet joutuvat kovimmille juurikin kesäisin. Kun kaikesta energian kulutuksesta vähennetään ilmaiseksi saatavat energiat, jäljelle jää se energiamäärä, joka täytyy tuoda kiinteistöön muualta. Tätä kutsumme siis ostoenergiaksi. Ostoenergia voidaan jakaa vielä osiin sen mukaan, missä muodossa se on kiinteistöön tuotu. Sähköyhtiön lisäksi kiinteistöä voi palvella esimerkiksi polttoaineiden toimittajia tai kaukolämpöyhtiö. Ostoenergian lisäksi osa energiasta siis voi olla peräisin maksuttomista lähteistä. Äsken käsittelimme rakennuksen sisäiset kuormat. Toinen varteen otettava vaihtoehto on hankkia energiaa ilmaisista lähteistä. Uusiutuvan omavaraisenergian tuottaminen on nostanut voimakkaasti suosiotaan viime vuosina. Syyt tähän ovat ilmeiset: energian noussut hinta sekä kiristyneet energiamääräykset. Asiantuntijoista moni pitää omaa energiatuotantoa ainoana tapana saavuttaa vaatimukset niin sanotusta nollaenergiarakentamisesta. Politiikka näyttelee tässä suurta roolia. Etenkään maaseudun väkeä ei miellytä nykyinen tulkinta, jonka mukaan biomassa ei ole uusiutuvaa omavaraisenergiaa. Ei, vaikka se olisi tuotettu omalla maalla ja korjattu omin voimin. Auringon säteilystä saatava energia sitä vastoin tulkitaan uusiutuvaksi omavaraisenergiaksi. Sen hyödyntämiseen on kaksi vallitsevaa tapaa. Aurinkopaneeleilla voidaan tuottaa sähköä, aurinkokeräimillä taas lämpöä. Molempien potentiaali on Suomessakin tunnustettu viime vuosina. Aurinkolämpö on erinomainen tapa esimerkiksi käyttöveden lämmittämiseen kesäaikaan. Aurinkosähkö on nostanut voimakkaasti suosiotaan sitä mukaan, kun aurinkopaneelinen hinta on tippunut. Aurinkoon liittyy luonnollisesti iso epävarmuus. Se paistaa epätasaisesti riippuen säästä sekä vuorokauden ja vuoden ajasta. Pelkästään auringon varaan ei energiahuoltoa Suomessa voi ainakaan talvella laskea. Tuulienergia on aurinkoenergian tapaan päästötöntä ja uusiutuvaa.
Auringon tapaan siihen liittyy myös säästä johtuva epävarmuus. Tuulivoiman isona haasteena ovat esteettiset kysymykset. Laitteet ovat pientalon mittakaavassakin kootkaita ja lisäksi niihin saattaa liittyä äänihaasteita. Lämpöpumput tekivät uuden tulemisensa 2000-luvun alussa ja niillä on tällä hetkellä merkittävä rooli niin uudis- kuin korjausrakentamisessa. Lämpöpumpun salaisuus on kylmäainekierto, jota pyörittää tyypillisesti sähkökäyttöinen kompressori. Lämpöpumppu pystyy hyödyntämään matalan lämpötilan energianlähteitä, kuten maaperää tai ulkoilmaa. Maan tai ulkoilman jäähdyttäminen muutamalla asteella ei aiheuta luonnolle vaurioita, ja hyödyksi saatavan lämpöenergian määrä on moninkertainen kulutettuun sähköenergiaan verrattuna. Lopuksi nidomme kaiken edellä mainitun yhteen ja alamme tarkastella asiaa taseyhtälön kannalta. Taserajan määrittäminen on kriittinen asia tarkasteltaessa energiankäytön taloudellisia vaikutuksia. Taserajalla myös ohjataan rakentamista. Laskettaessa rakennukselle energialuokkaa tai energiatodistusta kulkee tämänhetkinen tarkasteluraja tässä. Ostoenergia jaettuna energiamuodottain sähkö, kaukolämpö, kaukojäähdytys, polttoaineet tällä hetkellä oleellisin laskentaan vaikuttava tekijä. Tilanne voi kuitenkin ihan hyvin muuttua. On esitetty lukuisia kysymyksiä. Kuinka lähellä kiinteistöä uusiutuva energia oikeasti täytyy tuottaa? Mihin taseraja asetetaan? Voiko asukas tulevaisuudessa vähentää ostoenergian kulutuksaa liittymällä vaikkapa paikalliseen aurinkovoimalaan? Mihin lokeroon itse tuotettu biokaasu asettuu? Onko se itse tuotettua vai tulkitaanko se uusiutuvaksi polttoaineeksi? Mitenkäs sitten tämä energian myyminen kiinteistön ulkopuolelle? Miten se tullaan organisoimaan? Ja onko esimerkiksi sähköauton lataaminen energian myymistä ulos? Energiamuotokertoimiin emme tässä sen tarkemmin pureudu, mutta nekin ovat eräänlaisia poliittisia valintoja. Kiitos mielenkiinnosta. Toivon, että esitys sai sinut miettimään, mihin energiaa rakennuksissa käytetään ja miten sinä itse sitä voisit käyttää järkevämmin.